Et sä pullosta juo ja mulla on kuumaa. Tyhmä asu. Noniin. Mä käytän tätä. Avataan se pullo. Mä voin avata. Hei, mä avaan. Mä avaan sitten jomman kumman hoista. Haistat. Hyi. Vähän aju. Se haisi homma. Se olisi ihan hirveellä. Ammattilaiset työssään. Joo. Tää on ihan näyttää samanlaiselta kuin toi päärynäjuoma. Noniin, ei, skål! Yi. Hyvä. Tää on hyvä. Mä sanon... On juoman aika.